Heipä hei. Minä olen Odotsu, niin kuin kai tiedättekin. Tuo viime video, että päätin niinku lopettaa videoiden teon. Niin sitten tulikin tuli tieto, että tämä toisen kanavan videoiden tuleminen vähän niin kuin menee myöhemmäksi. Hän myös jouluna tulee silleen. Mutta päätinpä jatkaa tälleen. Se tuo viime video toi minulle yhden tilaajan. Kiitos siitä. Ja tilaajan nimi oli Punkkipoika123, kohan se oli. Että käykää kattoo sen kanava. Silloin sentään tilaaja. Mutta eipä sen. Näin. Tällaisia videoita niin kun kuvailen tällä puhelimella. Ehkä vähän parempi laatu kuin muissa, kun sain uuden puhelimen. X-Cover 2. Antaakin ihan jees puhelin. Ja tää on tällainen hiekkapyörä meidän minun tässä. Tästä mennään ylöspäin meidän pihasta. Niin tulee tänne. Mutta eipä tässä oikein muuta, että hyvää kesän jatkoa. Moi!